Terve! Minä olen Piipposen Reijo, tätä Kainuun korvesta puutaiteilija. Ja minä olen täällä Lahkahuoneessa. Ja tämähän on siirretty tämän rakennus tuosta Tolopan-niminen taloon 1967 vuonna. Se on 1800-luvulta tämä itse rakennus. Ollut vissiin osittain savupirttinäkin. Tänne minä olen kerännyt näitä luonnonpahkoja vuosikymmenien aikana ihan pikkupojasta lähtien melkein on kerännyt. Ja kun se silloin näytti, kun kahteli, kun se tämä tehometsähoito tuli, että ne polettaa sinne luontoon nämä kaikki kauniit pahkurapuut. Että on se ihan hirveetä, miten nättiä ja kaunista puuta sinne tuhoutta. Ja mä rupesin sitten keräilemään niitä ja ajattelin, että jos mulla olisi joskus semmoiset tilat, että toisin kunnolla esiin. Mutta eihän niitä ole vielä lykkäytynyt, niitä mahdottomat. Täälläkin nämä on niin hirveän tihneissä, että ei oikein nämä tule oikeaksi. Sitten mä vaatin semmoiset isot tilat, 200-300 neliä, ja sais kunnolla esiin niin kuin veistokset, mutta ei sitä ole vain nyt meikäläisen elämässä taida toteutua sekään. Ja sittenhän minä pähkäilin niitä ja mietin silloin aikoinaan, että mistä helekkurista se tämä pahka oikein muodostuu. Kun niitähän sitten kun siinä yksi oli, niin niitä oli useampia siinä lähekkä. Että onko se maaperässä vai onko se virus vai mikä perhana se oikein on se aiheuttaja, mutta en minä siitä oikein pääse täysin järkkiin, että mikä se olisi. Kun ei sitä meikäläinen, kun ei ole sitä rohvessooria, niin eihän sitä pysty piättelemään sitä virallisesti, kun sinä pitäisi se titteli. Näinhän se on näissä asioissa. Mutta päätelkkät ja miettikkät ne, mutta joka tapauksessa on ne niin kauniita nuo pahkat, että saattaa niitä kyllä ihkailla aina. Mutta minä en ole oikein hirvinnyt näitä ruveta veistelemään, enkä nehän tekevät niistä paljon vaikka mitään. Ja kauniitahan ne tietysti on nekin, mitä ne niistä valmistaa, mutta minun mielestä se särkkyy se kokonaisuus siitä pahkasta. Tämä ei tulevalle polville ole näyttö, että minkälaisia möhtyröitä ne ennen vanhaa oli siellä metässä ne pahkat, että kokonaisena. Se on siinäkin tietysti makuasia, mutta minä olen tämmöinen arka tämä, kun minä olen tämmöinen luonnonläheinen kaveri, niin haluan säilyttää tätä luontoa mahdollisimman alkuperäisenä, koska näitähän ei luonnossa tulevaisuudessa ole, koska tämä tehometsähoito, niin niissä ei kerkiä muodostua mitään, kun poukaa jättää ihan tulitikkuna pois heti. Nyt se on kasvanut, ei muuta kuin tehtaalle vaan. No niin, kiitoksia.